Morjesta! Taas mennään Battlefieldin pariin ja tulin just tähän servulle, joten ei oikein tietoa mikä meno, mutta ilmeisesti ensimmäinen pataljoona on just loppumaisillaan. Katsotaan, miten tää lähtee menemään. Että muutaman päivän mennyt ihan suhteellisen hyvin jopa, mutta se nyt ei todista vielä mitään. Tämä on tämmönen tyypillinen mies, on tullut huomattu tässä, että ei kyllä samalla kun puhuu, niin ei oikein pysty pelaamaan, että katsotaan kuinka paljon tässä nyt puhetta sitten tulee taas. Tuosta ainakin osumaa siellä. Ja sieltä täällä on niitten tankki sinne, ei kannatakaan mennä. No, otan nyt. Tulee ne tuolta sisältä. Aa. Se on kyllä nyt paha, kun se tankki on siellä, niin ei tohon oikein uskalla mennä. Debris, hetkona, eli se sorrutti talon päällä vai? Saimme 3 jätkää siitä. Käydään tekemässä ryhmä, niin ei tarvitse tiimiläisten kuunnella. No niin. Se sektori tosissaan hävitti aika hätäiseen. Mistäköhän ne jo tuli sitten, kun jengi noin paljon kuoli. Nyt tulee tankki taas sieltä sitten kyllä. Se on aika tuhon tuomittu yritys. Tätä enää mitenkään voittaa. Ah, siinä oli vihu, mä en taas... En tajunnut yhtään, että ne tulee tuoltakin suunnasta jo. Tässähän taitaa itse asiassa tällä viikolla tulla ne uudet mapit, ja sitten alkaa taas oikein kunnon pelaaminen. Ei ehditty herättele sitä enää henki. 4-2. Ei tässä ole mitään epäselvyyttäkään, etteikö noi tulisi voittamaan, mutta... Mennään tätä B:tä sitten pitämään. Tuleekin aikaa vauhdilla sieltä. Mä menenkin tänne takakautta, koska ne viimekin täältä jostain tuli. Jaha. A menetetään.
No varmaan, kun ei siellä ole ketään. Tää on taas aika itsemurhaa lähteä menemään tänne edes. Mikä osuu, voi jumalauta. Hemmetti se jätkä. Jaha, no se oli nopea. Sun sets on Europe as we know it. We must now negotiate peace, but they hold all the cards. Britannia's voice is silent. Otas tehdä tässä nyt tämmönen ihan mini-jakso ja jatketaan tohon seuraava mappi, mihin tää nyt jatkuu tästä, kun tää hävittiin, niin katsotaan miten se jatkuu sitten siinä.